Jumalan armoa ja rauhaa, rakkaat sisaret ja veljet Kristuksessa. Näin inhimillisesti voisi ajatella, että iltapäivän viimeinen puhujavuoro, niin potti on jo tyhjennetty ja ihmiset on jo väsyneitä, mutta kiitos Jumalalle. Kyse ei ole minusta eikä mun puheideni inspiroimasta asiasta, vaan siitä, että meillä on elävä, ihmeellinen Jumala, joka henkensä kautta meitä käyttää, meitä heikkoja käyttää ja täyttää. Kiitos Herralle tuosta Matti veljen inspiroivasta sanasta ja on mahtavaa olla täällä Kristusruumiin yhteydessä ja rukoilen sitä, että Jumala totisesti voisi minuakin tänään käyttää niin, että sanat saisi tulla kohti, että se saisi ravita meidän heikkoja sieluja, ruumiita ja meidän henkeämme tänään. Ystävä, miksi olet täällä tänään? Tulitko kohtaamaan elävää Jumalaa? Tulitko vahvistamaan sitä mun unelmaa, monen kristityn unelmaa, Jumalan unelmaa siitä, että me oltaisiin niin kuin kirkas soihtu tässä pimeässä synnin ja laittomuuden yössä. Niin, että Kristusruumis voisi olla niin täynnä Jumalan armoa, totuutta ja rakkautta. Että se on niin kuin kutsuva soihtu, se on niin kuin kirkas lamppu siellä yöperhosen äärellä, joka kutsuu luokseen. Mulla on unelma siitä, että niin kuin Matti vei jo sanat suusta, niin kuin apostolien teoissa lukee. Herra, opetuslapset pysyivät apostolien opetuksessa ja keskinäisessä yhteydessä ja leivän murtamisessa ja rukouksessa. Ja jokaiselle sielulle tuli pelko, Herran pelko. Ja monta ihmettä ja tunnustekoa tapahtui apostolien kautta. Ja kaikki, jotka uskoivat, olivat yhdessä ja pitivät kaikkea yhteisenä. Ja he myivät maansa ja tavaransa ja jakelivat kaikille sen mukaan kuin kukin tarvitsi. Ja he olivat alati joka päivä yksimielisesti pyhäkössä ja mursivat kodeissa leipää ja nauttivat ruokansa riemulla ja sydämen yksinkertaisuudella. Kiittäen Jumalaa ja ollen kaiken kansan suosiossa. Ja Herra lisäsi heidän yhteyteensä joka päivä niitä, jotka saivat pelastuksen. Jumala vaikuttaa, ystävät, meissä tahtoa ja tekemistä. Ja Jumala usein puhuu luonnon kautta. Ja nyt me ollaan saatu tästä orastavasta syksystä ja ruskasta saada vähän jo maistiaisia. Ja oikein silmäni kiinnitti huomiota tuommoiseen punertavaan, kauniiseen vaahteraan. Ja koin, että Jumala laski sydämelle, että kesällä kun me katsellaan kaikkia puita, niin ne on yhtä vehreitä, ne on täydessä terässä. Mutta miten käy niin, että kun syksy tulee, niin toiset puut, ne niin kuin varisee huomaamatta, kalpenevat siinä syksyn sateissa ja myrskyissä, kellastuvat jättäen jälkensä ruskeita lehtiä ja rujoja puita. Ja miten toiset puut, ne vaan puhkee kukkaan, niin kuin kaunis vaahtera tai pihlaja, joka on saanut osansa siitä orastavasta hallanneasta. Miten pihlaja, joka puhkeaa niin kuin marjaan, ruokkien linnutkin taivaalla. Ja mulla tuli ajatus siitä, että niin kuin Kristusruumis on niin kuin se kirkas, punertava, kukkaansa puhkeava, kukoistuksensa puhkeava puu, Kristusruumiin jäsen, joka kun alkaa syksyn sateet, myrskyt tulla, niin se alkaa hehkumaan. Ja sitten on vielä niitä pihlajoitakin, jotka kauniisti keväällä puhkee kyllä kukkaan, mutta jotka alkavat tuottaa syksyn tullen sitä hedelmää, jotka talvellakin ruokkivat ne linnut. Et me uskovat oltaisiin niitä, että kun alkaa maailmassa myrskyämään ja syksyn tuulet käy, niin me oltaisiin niitä, että se kirkas soihtu ja se valo ja Jumalan hyvyys, Jumalan rakkaus ja hänen armonsa, hänen pitkämielisyytensä, kaikki ne Jumalan ominaisuudet, mitä mä uskon, että hän haluaa, että meissä tulee esiin, että ne tulisivat. Ja mä uskon, että kun synnin ja laittomuuden yö käy yhä pimeämmälle, kun me mennään yhä syvemmälle antikristilliseen aikaan, niin silloin ne Jumalan omat, jotka tahtoo 100% elää totuudessa, vaeltaa valkeudessa, niillä, joilla on keskinäinen yhteys, niillä, jotka ei pitäneet itsellään mitään omaa, niillä, jotka eivät ensimmäiseksi kysy, että mistä seurakunnasta sä oot, ja sen myötä rakenna omaan järjenpäätelmiinsä jotakin rajoja.
että ne olisi niin kuin niitä pihlajapuita, jotka voi ruokkia niitä lintuja, jotka voi ruokkia niitä uskovia silloin paukkupakkasilla ja syksyn sateissa. Ja ruokkia myöskin niitä maailman ihmisiä, jotka tuolta tulee takki tyhjänä, täysin uupuneina tähän maailmaan. Että me uskovat oltaisiin niitä. Efesolaiskirjeessä Paavali kirjoittaa Pyhän Hengen inspiroimana luvussa 5 jakeessa 8. Ennen te olitte pimeys, mutta nyt te olette valkeus Herrassa. Vaeltakaa valkeuden lapsina. Sillä kaikkinainen hyvyys, vanhurskaus ja totuus on valkeuden hedelmä. Ja tutkikaa, mikä on otollista Herralle. Älkääkä teillä ole mitään osallisuutta pimeyden hedelmättömiin tekoihin, vaan päinvastoin nuhdelkaakin niistä. Ystävät, Jeesus kehottaa, että tarkatkaa aikojen merkkejä, mutta ensimmäinen käsky on ja tärkein, että rakasta Herraa, sinun Jumalasi kaikesta sielusta, mielestä ja voimasta ja lähimmäistäsi niin kuin itseäni. Ei meidän pidä sulkea silmiä. Maailma on paha ja pahan vallassa, niin kuin Johannes kirjoittaa, mutta meidän ei tule kiinnittää katseita pimeyden hedelmättömiin tekoihin. Tämä on ystävä sulle, jos olet kiinni pimeyden teoissa, koska sieluvihollinen haluaa, että kun olet ymmärtänyt näkemään, että maailma totisesti on pahan vallassa, niin hän haluaa viedä sinua yhä syvemmälle siihen. Ja mitä syvemmälle menet siihen pimeyden tekoihin tonkimaan ja tutkimaan, niin sitä vähemmän se Kristuksen valo valaisee sinua. Tiedosta, että maailmassa on meneillään monenlaista pahuutta, mutta älä kiinnitä katsettasi niihin. Sillä häpeällistä on jo sanoakin, mitä he salassa tekevät, mutta tämä kaikki tulee ilmi, kun valkeus sen paljastaa, sillä kaikki, mikä tulee ilmi, on valkeutta. Me tullaan, ystävät, rakkaat sisaret ja veljet, uskon sellaiseen aikaan, kun oli Ananiaksen ja Safirankin aikana. Pyhä Henki näyttää todeksi synnin, vanhurskauden ja tuomion. On ihanaa, kun saa kokea Jumalan läsnäoloa, mutta mikä on se Pyhän Hengen vaikuttama? Hän paljastaa, hän näyttää vain puhdistaakseen meitä. Ei hän ole isä, joka syyttäen tulee syyttäen ja varas tulee varastamaan, tuhoamaan ja tappamaan, mutta Jumala on luvannut antaa meille yltäkylläisen iankaikkisen elämän. Ja mä oikein unelmoin nähdä sellaisen seurakunnan, jossa Jumalan Pyhä Henki tutkii meitä, valaisee meitä ja tulee semmoinen olo, että Herra, armahda minua. Onko sä kokenut elämässäsi semmoisen ajan, kun olet murtunut, nöyrtynyt Herran edessä, että Jumala on saanut tutkia, valaista sun sydämesi motiivit? Me uskovat kyllä, monesti näytetään hyvin pyhiltä ja vanhurskailta, mutta mitä siellä meidän sydämessä on? Mitkä on meidän motiivit mennä julistamaan? Onko se, että muut näkee, että mä olen aktiivinen? Vai voiko olla niin, että ajattelet, että ei tuo ainakaan Herran palveluksessa voi olla, mutta mitä jos Jumala on kutsunut hänet juuri sellaiseen paikkaan? Ja niin kuin Matti veli tässä totesi, niin meidän tulee siunata toinen toistemme ja kutsuja. Ja jos me koetaan, että nyt saattaa sisar tai veli olla astunut väärälle tielle, niin meidän tulee ennen kaikkea rukoilla. Meidän tulee rukoilla, että Jumala voisi puhutella sisarta ja veljeä. Ja kiitos Jumalalle, ollaan saatu nähdä niitä tuhlaajapoikien ja tyttöjen paluuta, miten Jumalan hyvyys on vetänyt heitä parannukseen. Jumalan hyvyys vetää meitä tuolta maailman synkiltä teiltä elävän Jumalan yhteyteen, mutta Jumalan hyvyys ja Pyhän Hengen voima on ainoa voima, joka voi meidän haalenneet, penseytyneet, kylmentyneet sydämet sulattaa. Se on yksi Jumalan armoa, jos ihminen herää ja uudistuu Pyhän Hengen armosta. Ja me rukoillaan, ystävät, aina niin usein, että tuo herätys tänne Suomen maahan. Mitä jos Jumala haluaa sanoa sulle, ystävä, tänään? Heräjä sinä, joka nukut, niin Kristus sinua valaisee. Heräjä sinä Suomen Sion, niin Kristus sinua valaisee. Ystävät, mä ajattelen ja sanon sen suoraan, että missä evankeliumin veren voimasta,
kristillisistä perusarvoista luovutaan, missä ihmiset alkaa sulkemaan suunsa ihmispelon tähden. Siellä synti ja laittomuus pääsee valtaan. Me niin usein haluttaisiin syyttää jumalattomia maailmaa siitä, miten jumalattomasti ne elävät, miten tuhoisia turmiollisia lakeja ne säätää. Mutta me tiedetään, että yksin Pyhän Hengen vaikuttama usko ja rakkaus meidän uskovien sydämessä. Rakkaus vaatii meitä. Rakkaus laittaa meidät puhumaan totuutta. Rakkaus laittaa meidät tekemään niitä tekoja, niitä ensimmäisiä tekoja, niin kuin ilmestyskirja että sanoo, että tee parannus ja palaa sinne ensirakkauden tyköön. Mä uskon, että jos olet tullut Herra Jeesuksen tyköön ja olet saanut kokea sitä, miten sydämessä on tullut vallankumous, ja muistat sen, kuinka ihanaa oli se aika, kun tulit uskoon. Kun tuntuu, että koko maailma saisi kuulla vaan sen sanan ja et meinannut nenää irti päästään Jumalan sanasta. Ja sitten tuli aika, kun tuntuu, että Raamattu pölyttyy siinä yöpöydällä. On aina sitku ja mutku. Aina tulee teko siitä. Uskovat, me ei olla turvassa siltä haallistumiselta ja pensistymiseltä. Se, mikä on kerran ollut palavaa, se voi soihtu sammua. Ootko nähnyt pastoreita, ootko nähnyt evankelistoja, julistajia, jotka on kerran väkevästi julistanut Jumalan sanaa ja tänä päivänä elää luopumuksen tiellä? Tarkatkaa kukin askeleita, vaeltakaa valkeudessa. Meidän tulee ottaa ristimme joka päivä ja rukoilla, että Jumala, auta minua pysymään lähellä sinua. Voidaan rukoilla, että Jumala, anna mulle helppo, mukava elämä, joka on vailla niitä haasteita, mitä opetuslapsetkin silloin alkuseurakunnan aikana kohtasi, mutta mä sanon oman kokemukseni, oman uskossa uudistumisen myötä, että en kuuna päivänä vaihtaisi haaleen pensistyneen kristityn elämää mihinkään. Heräjä sinä, joka nukut, niin Kristus sinua valaisee. Herätys on siellä, missä Jeesukselle, Kristukselle halutaan elää 100%, täysin ehdoitta antautuneena. Hän on hyvä isä. Jos pidätät tietoisesti jotakin elämän osa-alueita itselläsi, niin Jumalan kädet on sidotut. Koska Jumala ei meitä pakota. Hän vaan odottaa sitä, että tahdotko tulla terveeksi? Tahdotko seurata minua? Jeesus kysyi monta kertaa, että mitä sinä tahtoisit, että minä sinulle tekisin? Kaikkivaltias Pyhä Jumala kysyi pieneltä ihmiseltä, mitä sinä tahtoisit, että minä sinulle tekisin? Mitä ystävä sä tahdot, että Jumala tänä päivänä sinulle tekisi? Onko sun rukous, että voisin olla rakentamassa sitä muuria, jossa on aukkoja, sitä temppeliä, joka on sortuneena? Että kristittyjen yhteys olisi se kirkas soihtu, se rakentava voima tässä pimeässä yössä. Ja toinen asia, mistä haluan puhua, on se, että ollaanko me uskovat, niin kuin Jeesus, fariseuksia. Nämä oli uskonnollisia ihmisiä, nämä tunsi sanan. Eli jos ajatellaan vaikka, että on paljon ihmisiä, jotka tuntee kyllä sanan, niin Jeesus puhuu ennen kaikkea heille. Hän jopa aika kovasanaisesti moitti heitä, koska hän näki heidän sydämensä tilan. He oli ihmisten silmissä kyllä hyvin pyhiä, mutta heidän sydämensä oli täynnä kaikennäköistä vilppiä ja vääryyttä ja kovuutta, pahuutta. Kuinka usein me uskovat, ehkä voidaan olla niitä fariseuksia, jotka kasataan niitä kuormia ihmisten harteille, joita he ei voi millään täyttää. Ollaanko me nostettu tässä yhteiskunnassa yksi synti, yksi ihmisryhmä ylitse muiden, ehkä unohtamatta sen, mitä meidän omassa sydämessämme on, mitkä on meidän motiivit palvella tai tehdä työtä. Mä uskon siihen, että kun me uskovat herätään, aletaan palaa Jumalalle, niin me ollaan niin kuin ne ravihevoset siellä pilttuussa odottaen, että koska päästään lähtemään. Ja silloin Jumala tulee ilmestymään myöskin täällä Suomen kansassa. Hän haluaa, että me uskovat laitamme kaiken toivoomme häneen, joka on pää,
joka on meidän uskomme perustus. Se kallio, joka ei myrskyissä horju. Jumala haluaa herättää hänen omansa täällä Suomen kansassa. Yksi ihminen kerrallaan. Ja niin kuin, oliko se Hesekielin kirja vai Hakkain kirjassa, Jumala herätti Serubaabelin hengen. Sitten alkoi herää toinen, sitten kolmas. Ja pian alettiin rakentamaan Herran temppeliä. Jumala haluaa herättää meitä niin, että me ollaan se lämmin soihtu, palava, hehkuva, kuuma, joka alkaa sitä vieruskaveriakin sytyttämään. Jos me ollaan kerätty nuotio, se näyttää nuotiolla, mutta se on märkiä puita. Ei syty, eikä tule kukaan lämmittelemään sen ympärille. Jumala haluaa, että me oltaisiin täynnä hänen rakkauttaan. Kuinka me uskovatkin voidaan olla niin rakkaudettomia. Mä uskon, että kun me ollaan rikkinäisiä, niin Jumalan suuruus ja hänen rakkautensa valtava määrä ei ole kiinni meidän rikkinäisyydestä. Koska se on jotakin semmoista rakkautta, mitä me ei itse pystytä tuottamaan. Ei mulla ole rakkautta maailman ihmisiä kohtaan. Mutta jos Jumala saa täyttää rakkaudellaan, eikä mulla ole inhimillistä semmoista rakkautta ihmisiä kohtaan ylipäänsä. Ne voimat käytetään aika nopeasti. On helppo rakastaa ihmisiä silloin, kun he tekevät meille hyvää. On helppo rakastaa aviopuolisoa ja lapsiakin, kun ne kohtelee sinua hyvin. Mutta Jumalan rakkauden työ alkaa silloin, kun meitä haastetaan. Me joudutaan tilanteisiin, jossa me joudutaan valitsemaan joko katkeroitumisen tie tai anteeksiantamuksen tie. Hengen hedelmät puhkeaa aina kovissa paineissa. Muuten ne olisi inhimillisiä hedelmiä. Näin mä ajattelen. Kärsivällisyys kasvaa kärsimällä ja rakkaus, Jumalan rakkaus meissä kasvaa sen myötä, että me joudutaan semmoisiin tilanteisiin, että mä en pysty rakastamaan. Pitkämielisyys silloin, kun sä oot rukoillut oikein kovasti asiaa, että Jumala, voisiko tänään olla se rukousvastauksen päivä? Ja odotat vielä vuoden, toisen, 10 vuotta. Jumalan pitkämielisyys kasvaa sitä kautta. On upeaa, että Pyhä Henki jakaa lahjojaan miten haluaa. Me ollaan täällä kukin lahjoillamme palveltu tänään edessä, mutta älä ystävä ajattele, että ei Jumala mua halua käyttää. Ei musta ikinä olisi tohon. Ei musta ikinä ole tähän. Ei musta ikinä ole tuolla maailman keskellä todistamaan Jumalan rakkaudesta, hänen hyvyydestään, hänen suuruudestaan. Mutta Jeesus minussa, hänellä on kaikki mahdollista. Sen takia meidän tulee kuolla itsellemme, omalle lihallemme, joka niin tiukasti meissä asuu. Ajattelen, että me tarvitaan paluuta Raamatun sanan totuuden äärelle, sinne Kristusperustalle. Siellä, missä se yksinkertainen ristin veren evankeliumi, se yksinkertainen apostolisen uskon elämä. Siinä on jotain kaunista. Siinä on jotakin sellaista, joka valtavasti inspiroi ainakin minua. Se, että tänä päivänä ei kuule enää julistusta synnistä, parannuksen teosta, mielen muuttumisesta, lihan kuolemisesta, maailmalle kuolemisesta, ristin ottamisesta, pyhityksestä. Me nähdään sitä hedelmää nyt. Kiitos Herralle niistä väkevistä puhujista, niistä Jumalaa pelkäävistä opettajista, profeetoista, evankelistoista, paimenista, jotka tinkimättä ristin sanan totuudesta, välittämättä siitä, juokseeko tuolta nyt joku ulos. Se ei ollut kyllä Herrasta yhtään. Anna sanan miekan lävistää. Jumala käyttää meitä pieniä, heikkoja, vajavaisia ihmisiä. Siinäkin on ihmeellinen Jumalan armo. Pyhä Henki näyttää todeksi synnin, vanhurskauden ja tuomion. Ja on suurinta Jumalan armoa, kun hän kuorii meitä niin kuin semmoista sipulia, itkettää. Ja se
kaunis ydin tulee sieltä esiin. Kyse ei ole minusta, kyse ei ole sinusta, vaan siitä, kuka Jumala on ja mitä hän on suunnitelmansa mukaan toteuttanut ja tehnyt. Siellä, missä Kristusta tahdotaan elää 100%, siellä on herätys. Mä päätän tähän. Voisin vaikka rukoilla tässä lopussa vielä. Pyhä rakas taivaallinen Isä, kaikkivaltias, elävä Jumala. Kiitos tästä veljen ja sisarten välisestä yhteydestä. Kiitos niistä puhutuista sanoista, Herra, ja sinä näet, että me ollaan monin tavoin vajavaisia. Ja Herra, se mikä on ihmisestä tänään täällä tullut, niin jääköön pois. Ja se mikä on Jumala sinun pyhän henkesi kautta täällä puhuttu, niin saakoon tehdä sen työn, mitä varten sana on sanottu. Auta Herra meitä muuttumaan mielemme uudistuksen kautta tutkiaksemme, mikä on hyvää, otollista ja Jumalalle kelpaavaa. Ja laittamaan kaikki muut syrjään pimeyden teot, jonka hedelmät ovat kaikkien nähtävillä. Kiitos Jumala, että kyse ei ole meistä, kyse ei ole siitä, mihin me kykenemme, vaan siitä, että me ojentaudumme sinun sanasi mukaan ja tahdomme luovuttaa koko elämämme Jeesus Kristus sinulle. Sytytä soihtuun ne hiipuneet lamput. Vahvista meidän askeleitamme. Ohjaa meidän polkumme. Auta, että Kristus ruumiilla olisi sama mieli, sama sydän. Ja todella, että me purettaisiin sydämestämme niitä kirkkokuntarakenteita. Herätä Herra meidät, jotka nukumme. Ja auta meitä tarkkaamaan meidän vaelluksemme askeleita ja suuntaa joka päivä. Auta meitä, Herra, elämään todeksi sitä apostolisen ajan uskoa. Herra, tässä me olemme, lähetä meidät. Ja jos joku on, joka vielä pidättää elämässään jotain osa-alueita, niin Herra, jää puhuttelemaan ja vaikuta meissä tahtomista ja tekemistä. Herra, herätä tänne Suomen kansaan vielä niitä sinun omiasi, jotka julistaa, Herra, sitä ristinveren evankeliumia, jotta uskovat voisivat uudistua ja ihmiset, jotka Jumalaa sinua eivät tunne, voisivat löytää pelastuksen sinussa, Jeesus. Tätä me rukoillaan, että armahda meidän Suomen kansaa, armahda meidän uskovia ja jää siunaamaan tätä iltapäivän hetkeä, Isä Jeesuksen nimessä, siunan pöydän antimet. Ja kiitos, että jokainen, joka palvelee täällä, niin saa itsekin virvottua siitä, miten palvelee. Jeesuksen nimessä. Aamen.